Hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa. Otetaan tämä Jumalan sanan paikka täältä apostolien teko 10 luku ja kestä 42. Ja hän käski meidät saarnata kansalle, todistaa, että hän on se, joka Jumala on asettanut elävien kuolleiden tuomariksi. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Kun Pietari vielä näitä puhui, tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat. Ja kaikki he uskoivat, jotka olivat ympäri leikatut, olivat tulleet Pietarin mukaan hämmästyneet siitä, että pyhä hengen lahja vuorotettiin pakanoihinkin. Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ylistävän Jumalaa. Silloin Pietari vastasi, ei kaiketi kukaan voi kieltää kastamata verellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Ja hän käsi kastaa heidät Jeesuksen Kristuksen nimen. Silloin hän pyysivät häntä viipymään vielä muutamia päiviä. Valtavan väkevä Jumalan sanan paikka tuota ja kehotus siitä, että meidän tulee saarnata sanaa ja todistaa hänestä, joka on meidän pelastanut, antanut meidän syntimme anteeksi ja kirjoittanut meidän nimemme elämän kirjoihin. Ja kun siellä vielä mainitte, että juutalaiset oli ensimmäinen, joka saivat kohdata Jeesuksen ja sitten me pakanakin, jotka olimme täysin vieraita Jumalalle, niin mekin Jumalan armosta olemme saaneet tulla siihen osalliseksi. Ja tänä iltana kaustisella julistetaan evankeliua meille, jotka olemme näitä pakanoita. Kiitos Herralle. Roomalaiskirjeessä sanotaan siellä 14. luvu, sanotaan tällä lailla 14 ja 9. Sillä sitä varten Kristus kuoli ja heräsi eloon, että hän oli sekä kuolleiden elävien Herra. Kiitos Jumalalle, että Jumalan armo on ilmestynyt ja korintolaiskirjeen toisessa luvussa tuodaan siellä viidennessä luvussa tällä lailla viidennessä luvussa ja jakeesta 15. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, ne jotka elävät eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylös noussut. Sen tähden me emme tästä lähtien enää tunne ketään lihan mukaan. Olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan ennen kuitenkin nyt enää tunne. Sillä jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus, että se mikä on vanha on kadonnut, katso uusi on sijaan tullut. Mutta kaikki on Jumalasta, jotka on sovittanut meidän itsensä kanssa Kristuksen kautta, antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa, sovitti maailma itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sana. Kristuksen puolesta, missä olemme lähettiläitä, Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme, hän teki synniksi, että me hänen tulisimme Jumalan vanhuskaudeksi. Oikein voimakkaasti ja väkevästi tuli tässä, että Esko, sinä ole entisessä muodossa, vaan sä oot saanut kohdata Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan, ja olen uusi luomus. Ja enkä mui enää tunne Olavia lihan mukaan, eikä Paulia, eikä Tarjaa, vaan katselen, mitä Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan pojassa sovitettuna ja pelastettuna. Ja minä ihmettelen, että mikä siinä on, että kun minä näiden vanhaan uskovaisten kanssa olin jalkain juuressa ja ne ei koskaan sanonut minusta, kun minä koin, että minulla oli kaikkia erheitä ja virheitä ja vikoja ja käytöstapoja kaikkea, niin ei ne sormella osoittanut,
vaan ne katsoo Jeesuksen kautta minua, joka oli Jeesus, joka oli minut pelastanut ja vapauttanut synnin siteestä ja synnin kahden. Ei ne minua sanonut sillä lailla, että minä olen entinen juoppo. Ei entinen, vaan minä olen ristitty juoppo tai ristitty homo tai lesbo tai huorintekijä tai varas. Ei tällaisia ole, vaan ne sanoo entinen. Entinen varas ja valehtelija, juoppo ja juomari. Mutta Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan pojassa, se vanha on kadonnut. Ja tänä iltana tämmöinen evankeliumi meidän keskellämme. Ja kuka sen tekee tämän työn? Jeesus, Jumalan poika. Jumalan sanan ja pyhän hengen kautta. Ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä, rikkomuksesta, pahoista teoista. Sitten sanotaan täällä apostolien teossa 10.36. Se sana, jonka hän lähetti Israelin lapsille julistaen evankeliumia rauhasta Jeesuksen Kristuksen, joka on kaikkien Herra. Se sana, joka lähti Galileasta, on levinnyt koko Juudean se kasteen jälkeen, jota Johannes saarnasi. Te ette tiedä, se on levinnyt tänne Kaustiselle ja Keski-Pohjanmaalle ja tänne pakanaitten keskellekin näin. Ja te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla on voidellut Jeesuksen Nasarettilaan, hänen, joka vaelsi ympäri, teki hyvää, paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Ja me olemme kaiken sen todistajat, ja mitä hän teki juutalaisessa maassa, Jerusalemissa, he ripustivat puuhun ja tappoivat. Ja hänet Jumala herätti kolmantena päivänä, antoi hänen ilmestyä, ei kaikelle kansalle, vaan Jumala ennen valitsemille todistajille. Meille, jotka söimme ja joimme hänen kanssaan, jälkeen kun te kuolleista nousut. Sen jälkeen, kun minäkin saan armon uudesti syntyä, niin sen jälkeen Jeesus on ilmestynyt. Sen jälkeen hän on aina ilmestynyt tässä ylösnousemus voimassa ja on saanut kokia tuntia, että Jumalan oikein antaa sellainen armon uskalluksella munna Jumalan armo istuimen eteen. Muista vuonna 1977, kun oli vaimoni vieressä ja meinasi, että nyt lähdetään, kun se evankelista oli saarnannut väkevästi ja voimallisesti ja sanoi, että tuommoiset menee karotukseen helvettiin. Mutta onneksi se ei jättänyt siihen, vaan sitten se jatkoi, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, on sovittanut meidän maailman synnit. Ja se, joka tulee Jeesuksen tykö, se saa synnit anteeksi. Ja sitten hän vielä kehotti vaimo, että menisikö keskustelemaan tuon evankelistan kanssa. Ja menin siinä ja Jumala vaikutti niin, että hän antoi vähän niin kuin bensaa siinä se valkamareno. Mutta sitten mä huomaan, että minulle tuli syntinen ruko. Minä tunnistin Jumalan ja Jeesuksen kasvojen edessä. Herra, minä olen syntiä tehnyt, rikkonut sinua vastaan, äitiä ja isää vastaan, yhteiskuntaa vastaan, työntekijöitä kohtaan, ihmisiä kohtaan. Herra Jeesus, anna anteeksi syntin ja Herra, pelasta minut, Herra. Ja siinä tapahtuu tuo ihme ja siitä lähtien on Jeesus, Jumalan poika, pitänyt Esko Ylisestä huolen että saan olla hänen todistaja. Jeesuksen veren ja sovitustyön kautta ja todistuksen sana ja Jeesuksen veren kautta saan olla elävässä uskossa ja olla pelastettu. I'm
se tulvi suorastaan. Herra, kiitos, sä tunnet tieni johdattaen askeleeni. Annat voimaa voimastasi käydä kohti kotiani taivaan. Mä olen saanut antaa elämäni Jeesukselle noin 17 vuotta sitten ja sain uudesti syntyä ylhäältä ja sitä päätöstä mä oon tarvinnut katua. Mutta sitä, että mä en nuorena antanut elämäni Jeesukselle, sitä mä oon joutunut katua. Jeesus kutsui minua jo 14-vuotiaana, mutta mä en sitä silloin ymmärtänyt. En ollut kuullut sillä tarkemmin, että vain rukoiltiin kotona sillä, mutta minä näin kauppassa, mä olin semmoisen nätin villatakin, jonka mä halusin, ja mä sanoin isälle, että kun menin, tulin kotiin, että mä haluaisin semmoisen. Se oli syksyaika, niin isä sanoi, että sun pitää mennä puolukkaan ja poimia marjarahat, sä saat ostaa sen villatakin. No mä lähdin sitten, kun sain ne marjarahat, niin lähdin hakemaan sitä, niin mä tulinkin kotiin Raamatun kanssa. Jotenkin ihmeellistä, että mä ostin Raamatun. Ja sitä minä luin ja alleviivasin, mutta en mä ymmärtänyt mitään. En mä ymmärtänyt. Ja mä hylkäsin silloin sen Jeesuksen kutsun, sen takia kun mä en ymmärtänyt. Että on tärkeää, että lapsillekin tuotaisi tämä evankeliumia ja kerrottaisi Jeesuksesta. Että sen saisi lapsina kuulla siitä. Koska maailma tarjoaa tänä päivänä niin monenlaisia houkutuksia, kaikenlaisia nautintoja, iloja, että kun sä saat sitä, niin sä oot onnellinen. Ja sitten kun sä saat vielä lisää, niin sä oot vielä onnellisempi. Ja sitten kuitenkin on semmoinen rauhaton olo, että se ei tuokaan sitä, mitä haluaa. Niin silloin minäkin sain kokea sen, että silloin ennen uskoon tulla, että ei se antanut sitä, että jotenkin se ei sydämeen kaipuuta tyydyttänyt. Niin kuin Jeesus sanoo tässä 1. Johannes 2.15. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku rakastaa maailmaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Minäkin sain kokea silloin ennen uskoon tulla, että mä tarvin jotain parempaa. Jotain, mikä pysyy ja kestää. Ja se on Jeesus Kristus, joka kestää. Toisenlaisen rauhan mäkin silloin sain, mitä mä kaipasin. Ja se on säilynyt, se rauha, mutta ei se aina ollut semmoista seesteistä eikä iluaika auringonpaistetta, mutta on Jeesus, jonka matkassa saa kulkea. Ja se jopa kantaa, että joku yhdet jalanjäljet enää hiekassa, kun Jeesus kantaa. Kiitos siitä, että niin kuin Jeesus sanoi, että minun rauhan, sen minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa. Tässä ajassa mä oon saanut paljon siunauksia ja rukousvastauksia, mutta on ollut niitä ei-vastauksia, mitä me ei ymmärretä, ja vaan meidän parhaaksi. Mutta se on kuitenkin meille parasta, että Jeesus on ollut vaan iankaikkisen elämään niille, jotka seuraa häntä. Ja mä ainakin haluan olla hänen johdatuksessaan ja kuunnella Pyhän Hengen ääntä ja neuvoa. Vaikka mä en ole pystynytkään noudattamaan Jumalan käskyjä, enkä elää hänen tahtonsa mukaisesti. Monesti on saanut
Mutta aina on saanut mennä Jeesuksen ristiin juurelle, yhä uudestaan ja uudestaan. Ja Jeesus on armossa ajan anteeksi antanut mullekin mun synnit. Ja kiitos siitä, että hän on pitkämielinen. Ja sen jälkeen taas kokee uutta virtaa ja iloa ja rauhaa. Ja se on semmoista, joka kestää. Ja mä toivon jokaiselle, joka ei ole vielä uskossa, että saisi kokea se iloa ja rauhaa. Ja se tulee vain Jeesuksesta, Kristuksesta. Siunasta jokaiselle. Raamattu puhuu siitä, että Jumala kutsuu jokaista. Niin se Jumala kutsuu minuakin. Mutta niin kuin monelle ihmiselle käy, että se ensimmäinen kutsu on niin semmoinen hento tai hieno tai semmoinen, että ihminen ei tajua sitä, kuinka Jumala kutsuu. Rippileirillä mä mietin näitä uskoasioita, mutta kutsu meni ohi, niin kuin monelle valitettavasti käy. Toisen kerran Jumala kutsuu isän kuoleman kautta, mutta silloinkin vielä ajatteli, mitä kaverit tuumaa. Mä olin siihen aikaan semmoinen 21-vuotias nuori mies ja mä oon tuolta Kausten Salonkylästä kotoisin. Nykyään asun kyllä tuolla Lahdessa tai Nastolassa. Mutta kutsu oli voimakas. Isä oli tullut uskoon 2 vuotta
ennen kuolemaa. Ja 74 vuonna isä tuli uskoon ja isä puhui meille pojille Jeesuksesta. Niin kuin sanotaan Raamattu puhuu, että ihmispelko tekee paulan. Ja pelkää sitä, mitä kaverit tuumaa, niin se kutsumani ohi. Kunnes sitten 84 syksyllä tuli, no joku varmaan tietää, missä on Teerijärvi, aika monikin varmaan. Terveelle tuli työpaikalle uskovainen nainen, joka pyysi minua hengisen kokouksen. Ja minä sanon silloin, että no en mä vielä lähde. Jostain syystä se joku sanoi, että miten se sattui, se uskovainen tulehan samaan tuuriin. Nyt ymmärtää, että se on Jumalan johdatus, että tuli samaan tuuriin. Se pyysi minua jäljistäpäin laskin, että ehkä 100 kertaa. Mä aina kieltäydyn, että ei nyt tänään vielä, ehkä ensi viikolla. Kunnes mulla tuli, no mä muistan 85, täällä oli uskovaisia ihmisiä, jotka pyysi mua kokouksen silloin 85 festivaalilla. Silloin kun mä en vielä uskalta lähteä, meni ihmispelko oli liian kovaa vielä, mutta sitten samana syksynä, muistan sen päivän, marraskuun 20. päivä 85, oli niin voimakas synnin tunto minulla, että en yhtä ajatellut, mitä ryyppykaverit tuumaa, mitä sukulaiset tuumaa. Mulla on isä ja äitin puoli on hyvin luterilaisia, ja siellähän oli niin kuin elävässä uskovaakin on sielläkin monia, mutta oli semmoisia niin kuin tapauskovaa paljon. Niin kuin tiedät, mitä on tämmöinen ihminen, joka vain kirkossa käy, kirkkokuorossa laulaa jotain vastaavaa, mutta ei koskaan kokenut uudessynnyn ihmettä. Sielläkin tietysti voi olla, en sitä kiellä, että toiset elävässä uskossa. Mutta minä olin semmoinen, että mä en niin kuin tajusin, että tämä työkaveri oli puhunut siitä, että uudessynny ihmeestä. Mä ymmärsin, että se on semmoinen asia, mitä minä en pysty kokemaan, mutta niin kuin Raamattu puhuu tuosta Johanneksen evankeliumin 3:3, ja Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus oli tämä henkilö, jolla Jeesus sanoi, ja niin kuin tiedätte, jos lukee tämän Raamatun luvun loppuun, niin Nikodemuskin sitten sai sen kokia, mitä on uudes syntyminen. Tämä työkaveri antoi mulle sellaisen kirjan Yksi ainoa elämä, Tapio Nousesen kirja. Sen luin, sen Nousesen kirjan, ja sitten Frank Manksen kirja, Oletko ristitty? Ne puhuu samasta asiasta. Mä ymmärsin, että mä haluan kokea tuon uudessyn ihmeen. Ja sitten silloin rupesin käymään kokouksessa sen marraskuun 20. päivässä Kausseilla ja Kokkolassa. Kävin kokouksessa varmaan 4 iltana viikossa suunnilleen sitä luokkia. Sitten tuli joulukuun 8. päivä, menin Kokkolaan baptistiseurakuntaan. Siellä oli ehtoolliskokous. Siellä mä istuin siellä ehtoolliskokouksessa ja mä koen, että mä oon niin syntinen, että mä voin ottaa ehtoollista. Yhden Pasin vieressä istui ja Pasi sanoi mulle, että Juhani, että haluaisitko sun puolesta rukoiltaisi. Menin sinne alttarille, mun puolesta rukoiltin ja siellä sain kokea sen uudessyntyn ihmeen, ja siinä kun koki sen ihmeen, niin ei alusta tajunnut, alavetelissä rupesi huomaan, että kuinka valtava riemu sydämessä. Mä menin kotia
äitille sanoin, että mä oon tullut uskoon. Äiti tuumasi lentää seljälle, se niin hämmästyi. Se ei oikein tajunnut mitään uskoon tuloa. Mutta niin se on äiti nähnyt ja moni muukin, että Jeesus luo uudeksi. Se on, jos sinä et ole kokenut sitä uudeksi ihmettä, niin sinä voit kokea, jos Jumala kutsuu sinua tänä iltana. Se on, Raamattu sanoo, että Jumala antaa voiman sinulle. Ja niin kuin roomalaiskirjeen 10. luku 9. ja 10. että sydämen usko ja sun tunnustus, sillä pelastutaan. Minä olen sitä mieltä, ja niin kuin Raamattukin sanoo, että piilo uskolla ei mennä taivaaseen, vaan sydämen usko ja sun tunnustus. Ja Johanneksen evankeliumi 1. luku kaisi, että Jumala antaa voiman siihen sitten. Ei sun tarvitse omalla voimallaan kertoa. Jos sä oot tullut uskoon, niin Jumala antaa voiman ja vielä jokaiseen päivään. Et se on valtavaa, että ei tarvitse omassa voimassaan kulkea, vaan Jumala antaa voiman suulla tunnustamiekin. Ja mä oon itse huomannut sen, että monesta paheista on vapautunut. Ei ole tarvinnut käyttää alkoholia pian sen uskon tulon jälkeenkin. Vapauduin tupakasta ja eihän alkoholi ja tupakka ole, ne on isoja paheita, mutta eihän tämä ole mikään raittiuskerro usko, tämä on paljon isompi asia. Mutta tämmöisistä asioista Jumala vapauttaa. Mutta se on niin kuin iankaikkisuutta kohti me mennään ja Jeesus antaa, jos sinä haluat ottaa Jeesuksen vastaan, niin Jeesus antaa voiman. Tänä iltanakin Jeesus kutsuu sinua, jos olet, ja sinä et ole tullut tänne sattumalta, jos et ole vielä ottanut Jeesus vastaan, vaan Jumala on sinua vetänyt tänne. Kiitos siitä, että Jeesus kutsuu jokaista, sana lupaa, että Jeesus kutsuu jokaista. Mutta Jumala ei väkisin pelästä ketään. Jumala kysyy sinulta, haluatko sinä tulla uskoon. Ei, Jumala ei ole mikään semmoinen, että se väkisin pelasi ketään, vaan meidän pitää itse haluta. Oh,
Mulla on lyhyt teksti tänään ja muutenkin hyvin yksinkertainen sanoma, jos te odotatte tänään jotain, mitä nyt sanoisin, hyvin sellaista raamattutuntia, mikä menee syvällisyyksiin ja niin edelleen, niin sitten olette väärässä paikassa. Apostolien teoissa sanotaan näin evankelista Filippuksesta, että hän meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Ja siitä tänäänkin puhutaan, tästä Jeesuksesta. Meillähän uskoville joskus sanotaan näin, että älä jeesustele. Mutta haluan sanoa, että tänä iltana nimenomaan jeesustelen. Ja puhumme Jeesuksesta, sillä Raamattu osoittaa, että hänen tulee olla keskipisteenä. Ja tämä Jeesus on ainoa, joka voi meidän elämämme pelastaa ja muuttaa. Jeesus on nimittäin ovi pelastukseen. Raamattu sanoo täällä, ja Jeesus itse sanoi näin, että siellä Johannes 10 ja 9. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan, tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Kiitos Jumalalle. Jeesus on ovi ensinkin pelastukseen. Toiseksi hän on ovi elämään. Kolmanneksi hän on ovi yltäkylläisyyteen. Kaikkea tätä on Jeesus. Se ei ole jonkun kirkon opinkappale, joka tämän tuottaa, tai ihmisen omat kuvitelmat Jumalasta, tai jotain tällaista. Ainoa, joka tämän tuottaa, on Jeesus, Jumalan poika, joka elää. Kiitos Herralle. Henkilökohtaisesti elin sellaisessa kodissa, jossa ei Jumalaa tunnettu. Tosin esirukoilija oli siellä isäni isoäiti, oli Suomen ensimmäisiä helluntalaisia, asui kuitenkin kaukana meistä, niin että me paljonkaan ja päästy koskaan olemaan tekemisissä, enkä mä muista näinkö mä häntä koskaan, kun hän sitten lähti taivaaseen, kun mä vielä olin tuommoinen poikanen. Mutta tiedän, että hän rukoili meidän puolestamme. Nuorena vähän harrastin urheilua, suunnistelin kilpaa ja sitten muutettiin maaseudulta kaupunkiin ja se oli sitten menoa. Sen jälkeen aloin soittaa rock'n'rollia, olin rockibändissä ja sitten siinä mukana tuli kaikki tämä päihdepuoli ja paljon muuta hankalaa elämää. Mä olin 24-vuotias. Niin mä olin niin sanottu joka päivä juoppo, joka aina silloin tällöin pössyttelin niin sanotusti pilveä. Ja elin hyvin syntistä elämää, mitä en käy kuvailemaan sen enempi. Jos olisin kiinni jäänyt, niin vankila olisi odottanut mitä todennäköisemmin. Mutta Jumala rakastaa syntisiä ihmisiä. Minä haluan tänään julistaa tämän sinulle. Jumala rakastaa syntisiä ihmisiä. Hän haluaa hyvää syntisille ihmisille. Kiitos Jumalalle. Ja niin ihmeellinen kuin se onkin, mä olen tämän täällä kyllä kertonut monta kertaa, mutta kerronpahan taaskin. Minua vieläkin hämmästyttää, että Herra halusi tulla kutsumaan minua semmoiseen paikkaan, missä kaikkea muuta kuin Jumalan kunnia etsittiin. Mä olin tällaisessa okkultistisessa istunnossa, kun Jumala ensimmäisen kerran ilmestyi väkevästi. Siellä oli pöydällä sellaiset värmeet, joiden kautta etsittiin pimeyden valtoihin yhteyttä ja saatiinkin kyllä.
Mutta siinä huoneessa oli myöskin kirjahylly, jossa oli Raamattu. Ja joku sai päähänsä idean, mitä tapahtuu, jos panemme Raamatun siihen samalle pöydälle. Ja kun Raamattu kumahti siihen pöydän pinnalle, niin ne okkultiset välineet lähtivät pakenemaan sitä Raamattua ja loikkasi pöydältä alas. Ei kestänyt olla samalla pöydällä kuin tämä Jumalan sana. Ja siinä hetkessä minusta tuli Jumalan sanan mies, vaikka minä en vielä ollut uskossa. Mutta minä tiesin, että tässä kirjassa piilee aivan valtavat voimat. Voimat, joita sielun vihollinen pelkää ja kaikin tavoin yrittää pitää meitä erossa tästä kirjasta ja tämän kirjan sanomasta. Ja kyllä mä senkin käsitin, kun en tiennyt mitä Raamatussa lukee sen enempi, mutta tiesin mä sen, että se puhuu Jeesuksesta. Ja mä käsitin, että Jeesuksen täytyy olla Herrojen Herra. Ja siitä kului noin vuosi, kun tuli sellainen päivä ja aamu elämässäni. Se oli vuonna 1972 helmikuussa, jokseenkin samaan aikaan, kun tuo Olavi Eskola tuli uskoon. Niin minun kohdallanikin tuli, eikö se silloin sunkin kohdalla ollut. Samanlainen päivä. Aamulla en yhtään käsittänyt, että tänä päivänä minun elämäni täydellisesti muuttuu. Ei minkäänlaista aavistustakaan ollut siitä. Siinä jossain puolen päivän huiteissa ajattelin, että lähden yhden vanhan ryyppykaverin luokse, että aletaan ottaa iltaa varten vauhtia. Ja niin mä menen hänen ovelleen ja pimpautan ovikelloa ja kaveri avaa oven ja hymyilee kuin naantali aurinko. Ja ootko sä tiennyt, että Jeesus on kuollut sun synti edestä? Se oli täys tyrmäys, kulkaa, ja sanoi, että tuu sisään. Ja niin mä menin sinne ja hän puhui mulle siitä Jeesuksesta. Ja no se ei vielä sinänsä tehnyt vaikutusta, mutta se teki, kun Jeesus itse alkoi puhua minulle. Ja mä voin teille selittää sitä sen paremmin muuta kuin tänne sisäiseen maailmaan Jeesus puhui yhtä selvästi kuin tältä paikalta on puhuttu teille tänään. Ja Jeesus kutsui minua, lähes seuraamaan minua. En mä nyt sanasta sanaa muista, mitä se sanoi, mutta tämä on se idea. Ja minä sanoin, että eihän siitä nyt mitään tuu. Mä oon niin syntinen mies, että mä pystyn elämään sinne päinkään, kun uskovaisen ihmisen pitäisi elää. Mutta Jeesus sanoi, että älä siitä välitä, mikä sinä nyt olet, vaan anna elämäsi minulle sellaisena kuin se on, mutta kokonaan. Niin saat syntis anteeksi ja minä muutan sinun elämäsi. Mä sanoin, että ei tämä nyt kai näin yksinkertainen juttu voi millään olla. Ja Herra sanoi, että kyllä se on. Ja mä sanoin, että jos se on, niin tässä mä oon. Tee minusta mitä haluat. Ja joka solullani tarkoitin sitä ja vieläkin tarkoitan. Silloin taivaat aukeni. Valtava voima laskeutui mun ylleni. Päästä varpaisiin asti. Ja oli kuin 50 kiloa taakkaa olisi heitetty sisäisestä maailmasta, kun Rahkosen poika sai syntisä anteeksi. Halleluja, ja niitä oli paljon. Ja oli niin valtava voima siinä, että musta tuntui, että mä leijailen ilmassa. Mutta kyllä mä ihan siinä nojatuolilla istuin silti ja siitä kun läks kotiin, niin mä höpöttelin itsekseni, että tämä on kuin olisi Herran kukkarossa. Kerta kaikkiaan oli se valtavaa. Ja siitä se lähti. Kyllä mä myönnän, että se ensimmäinen vuosi oli vähän räpeltämistä tässä uskoelämässä, ettei se ihan tasasta latua koko ajan mennyt. Mutta hissukseen Herra hissasi ylös, oli niin kuin kala, joka oli virvelissä kiinni ja Herra kelasi. Kiitos Jumalalle. No niin, tämä on se yltäkynällinen elämä, johon Herra minut siirti, yllättäen minulle itselleni. Minä olen ovi, jos joku käy minun kauttani, menee sisälle, niin hän pelastuu. Mitä se pelastuminen on? Uskovat aina sanoo, että Jeesus pelastaa ja sitten on pelastusarmeija ja kaikkia tämmöisiä pelastussanoja.
mistä tässä nyt pelastutaan? Tämä on Raamatun ehkä tunnetuin jae, joka täällä vähän valottaa tätä asiaa, Johannes 3,16. Sillä niin on Jumala maailmaa, eli sinua, rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, siis et sinäkään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. On olemassa kaksi päämäärää. Tie iankaikkiseen elämään, tai se tie sinne, missä hukkuu ihminen kadotukseen. Ihmiset ovat matkalla kadotukseen, koska kaikki on syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta eli pelastusta vailla. Mutta Jumala on rakastanut niin, että antoi ainokaisen poikansa kuolemaan ristillä meidän syntiemme sovitukseksi. Kiitos Jumalalle. Ihminen on semmoinen merkillinen olento, että sillä on tämä fyysinen olemus. Kaikki me nähdään tässä toisemme niin kuin tälleen fyysisesti. Mutta tiede esimerkiksi, se pystyy hyvin tarkasti kertomaan, mitä ihmisen fyysisessä olemuksessa on. Kaikki sisukalut ja kaikki, melkein joka solu, pystytään sanomaan, millainen se on. Lääkärit pystyy sanoa, ollaanko me terveitä vai sairaita jo ennen kuin me itse edes huomataan. Kun ihminen kuolee, niin sen fyysinen olemus, se tiedetään, että nyt se kuoli. Eikö niin? Silloin ne lakkaa, pumppu ei hakkaa enää ja niin edelleen. Mutta ei ihminen ole ainoastaan tämä fyysinen olemus. Raamattu opettaa ja käytäntö sen todistaa, että ihmisessä on myös hänen sielunsa. Kreikaksi muuten psyykke on tämä sana. Se onkin jo tieteelle paljon hankalampi juttu. Murheekseni joudun toteamaan, että tätä sielun maailmaa ei lääketiede itse asiassa pysty parantamaan. Ainoastaan oireita se pystyy helpottamaan. Mutta tiede ei pysty parantamaan sielua, jos sielu sairastuu. Näin se vaan on. Herra pystyy. Mutta sitten ihmisessä on vielä jotain enemmänkin. Ihmisessä on sisäisin olemus, jota kutsutaan ihmisen hengeksi. Ja se on varattu Jumalaa varten, että Jumala siellä meidän hengessämme asuisi. Raamattu sanoo näin, että Pyhä Henki yhdessä meidän henkemme kanssa todistaa, että olemme Jumalan lapsia. Mutta jos se ei todista, niin se kertoo, että se asunto on vielä tyhjä. Ja silloin ihmisellä on määrätynlainen tyhjyys. Ja siksi hän ei voi päästä siihen yltäkylläisyyteen. Vaikka hän saavuttaisi kuin paljon pankkitilille rahaa, vaikka hän voittaisi kaikki urheilukilpailut ja olisi suuri sankari, vaikka hän olisi missi ja kaunein nainen maan päällä, vaikka hän saisi mainetta ja kunniaa, vaikka hän olisi Amerikan presidentti tai jonkun muun, sittenkin se jää tyhjäksi. Se yltäkylläisyys tulee siitä, kun Herra tulee asuntoonsa. Raamattu sanoo, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä eikä juomista, vaan vanhurskautta ja iloa ja rauhaa Pyhässä Hengessä. Kuulkaa, kun tulin uskoon, niin en minä sen jälkeen ole mitään, voi sanoa, tällaisia vauraita päiviä nähnyt. Mutta yhden minä voin sanoa, minä olen nyt 47 vuotta ollut uskossa, niin minä olen elänyt tähän asti yltäkylläisen elämän. Amen.
siitä hetkestä, kun Jeesus tuli minun elämääni. Niin että kun tässä iässä 71-vuotiaana katsoo taaksepäin, niin voi sanoa, että halleluja, on elänyt elämän, joka kannatti. Ei ole tyhjyyttä, koska täällä minun hengessäni asuu Jumalan henki. Kiitos Herralle. Ja se tuo taivaan tullessansa. Sitä se on, kun elämä ja yltäkylläisyys. Pelastuksen tarve johtuu siitä, että ihminen on syntinen. Ja juuri siihen ainoa vastaus on Jeesus. Syntejä ei voi ihminen itse sovittaa. Synneistä ei voi itseään puhdistaa. Menneitä syntejä ei saa millään tekemättömiksi. Vain Jeesus on vastaus tähän asiaan. Täällä Raamattu sanoo tällaisella tavalla, hyvin yksinkertaisella ja selkeällä tavalla, Roomalaiskirjeen 5. luvussa sanotaan näin jakeessa 10. Jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, siis synnissä eläminen on olla Jumalan vihollinen, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta. Kun Jeesus huusi, se on täytetty, niin silloin meidän syntimme sovitettiin. Ja se tarkoittaa, että silloin ihminen saa syntinsä anteeksi ja kaikki pyyhitään pois ja näin edelleen. Menneisyydestä pääsee vapaaksi. Mutta tämä jatkuu vielä. Paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut. Jeesus nousi kuolleista ja elää. Ja siksi hän voi tulla asumaan meidän sydämeemme Pyhän Hengen kautta. Ja tämä on tällainen ikiaikojen hyvin yksinkertainen sanoma. Saada synnit anteeksi ja Jeesus sydämeen. Kuule, tämä on pelastusasia tämä. Eihän tämä nyt kovin monimutkainen ole, eihän. Kiitos Herralle. Ihmisen osuudeksi jää asian vastaanottaminen. Siellä Johannes 1.12 sanoo hyvin selvästi, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, Jeesuksen siis, hän antoi voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi. On se mahtavaa, jos saa olla semmoisessa asemassa kuin Jumalan lapsi. Se on rikkautta, mä sanon minä. Ihmisen osuus on vastaanottaa, avata sydämensä. Raamattu sanoo, että Jeesus seisoo ovella ja kolkuttaa, joka avaa oven, niin hänen tykönsä Herra käy sisällä. Oven ripa on siis meidän puolella ja meidän on se avattava, jotta Jeesus voisi tulla sisään. Mun aina tulee mieleen, kun mä tein työtä tuolla Venäjällä ja aina kun koputeltiin oveen, niin venäläinen luonne on sellainen, että kun ne avaa oven, niin ne sitten heti sen, että ei ole niin kuin suomalainen, joka kyräilee sinne, että kuka siellä on, vaan oli melkein kuka vaan, niin ne sanoi, prahadite pazalusta, tulkaa sisään, olkaa hyvä. Niin tällä lailla mekin, kun sanomme Jeesukselle, niin kyllä Jeesus tulee, Raamattu sanoo. Ei tarvitse venäjäksi sanoa edes, se osaa suomeakin. Kiitos Jumalalle. Ja siitä sitten ihminen alkaa vaeltaa Herran kanssa, kun sana sanoo, niin kuin olette omaksenne ottaneet Kristuksen, vaeltakaa hänessä. Kuule, eikö se ole ihmeellinen, että Jumala on antanut sellaisen oikeuden, että ihminen voi ottaa omaksensa Jeesuksen? Onhan se nyt valtava lahja. Se on ihan tarjolla tässä ja nytkin. Voi ottaa omaksensa Jumalan pojan. Herrojen Herra ja kuningasten kuninkaan jokainen ihminen voi ottaa omaksensa. Voiko tämän väkevämpää lahjapakettia enää keksiä?
Kiitos Jumalalle. Sinulla on oikeus ottaa vastaan Jeesus omaksesi. Ja silloin myös sinusta tulee hänen omansa. Ja se ei masenna, kuulkaa, olla Herran oma. Nyt sitten vielä meen vähän eteenpäin. Kun me matkaa teemme Herran kanssa, ja nyt mä puhun vähän, itse asiassa mä puhun vähän semmoisille uskonnollisille ihmisille. On paljon ihmisiä, jotka on kyllä uskonnollisia, mutta niiltä puuttuu jotain. Raamattu sanoo näin, että tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala, ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Ja nyt mä teen suoran kysymyksen. Tunnetko sinä Jeesuksen? Tunnetko sinä Jeesuksen? Paavali sen aikana, että minä tunnen hänet, johon minä uskon. Kuule, jos ei seurustele jonkun kanssa, niin ei sitä tunne. Kyllä mä tiedän, kuka on Vladimir Putin. Täytyy vaan sanoa, että en tunne miestä. En tiedä yhtään, millainen se sitten loppujen lopuksi on. Jos emme me kulje Jeesuksen kanssa elävässä yhteydessä, me emme ikinä opi tuntemaan hän. Ja mä oon oikein ajatellut tätä asiaa, kun sitten Jumala haluaisi, Raamattu sanoo näin, että hän haluaa joka paikassa tuoda ilmi hänen tuntemisensa tuoksuun. Kuulkaa, jos joku tuntee Jeesuksen, niin siitä lähtee määrätynlainen tuoksu. Sen tähden ehkä ei ole niinkään herätystä. Eikä tule ihmisiä uskoon, ettei ole Kristuksen tuntemisen tuoksua. Eikä meidän tarvitse löyhytellä tuoksua, ei siitä sitten tule kovin hyvä, vaan hän tuo, Raamattu sanoo, Jumala tuo kaikkialla esiin hänen tuntemisensa tuoksun, mikäli sitä on sitä Jumalan tuntemista. Ja ei se tuossa on kiva vaan, kun kulkee Jeesuksen kanssa, niin väkisinkin sitä tulee, sitä Herran tuntemista, eikö niin? Kiitos Jumalalle. Lopuksi myöskin Herran sanat täytyisi vastaanottaa, eikä vain Herran. Jeesus sanoi, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani, tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Jumala haluaa, että me ollaan sisäisesti vapaita ihmisiä. Jumala haluaa, että me ollaan synnistä vapautettuja ihmisiä. Mutta jos me ei haluta pysyä Herran sanassa, niin tämä ei toteudu. Nämä rupeaisi inkuttamaan, nämä juutalaiset huomaa. Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Jos te pysytte minun sanassani, niin totisesti olette minun opetuslapsia. Tämän päivän kristillisyyden ongelma on se, että ei ensinkin tunneta tätä sanaa. Ja toiseksi, vaikka tunnettaisikin, niin ei välitetä. Nyt Jeesus sitten sanoo, että minun sanani ei saa tilaa teissä. Ja mä niin kuin lopuksi vetoon uskoviin. Oi, jospa emme me olisi niitä, joissa Herran sana ei saa sijaa, vaan me sydän auki vastaanottaisimme. Sillä Jeesus sanoi, että ihminen elää vain leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Joku sanoi, että tämä on Jumalan rakkauskirje ihmisille. Olisi se aika veikeitä, jos rakastava pariskunta joutuu olemaan vähän erillään ja sitten lähettelee kirjeitä. Tuli kultulta kirje ja ei edes avaa eikä lue.
Minkälaista lempeä se on? Mietin vähän. Jumalan rakkauskirje sinulle. Avaatko? Luetko? Herra sanoi lähetyskäskyssään tällä lailla ja siihen mä sit päätän. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Ei me yritetä saada aikaa vain jotain ihmistä, joka ikään kuin tulee rukoiltavaksi. Vaan me halutaan, että syntyy opetuslapsia. Ja se on eri asia. Ja sitten sanotaan, ja kastakaa heitä. No kumpia, niitä kansoja vai niitä ihmisiä? Kuulkaa, suomalaiset, kun sai kristillisyyden aikana ulkoisella tavalla, niin kastettiin kansaa. Mutta ei opetuslapsia. Siellä Hämeenlinnassakin pakanalliset hämäläiset kastettiin väkipakolla ruotsalaisen miekan alla. Kaikki kävi kasteella. Ja heti kun svedut lähti pois, niin ne menivät siihen Katumajärveen nämä hämäläiset ja pesi koko kasteen pois. Siinä se oli. Ja vielä 400 vuotta myöhemmin Mikael Agricola kirjoittaa tähän kristilliseen Suomeen, jotka kyllä oli kastettu kaikki lapsena. Että nämä ovat hämäläisten epäjumalat, joita he julkia salaa palvelevat. Pystyi vielä epäjumalien luettelonkin 400 vuoden jälkeen tuomaan esiin. Siis kansoja ei tule kastaa. Tässä muuten kreikan kieli vieläpä sanoo sen selvästi, että ei voi olla kyse kansoista, vaan niistä opetuslapsista. Kastakaa opetuslapsia. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja se opetus on täällä, Uuden testamentin opetus. Mutta voi meitä, jos emme edes tutustu, mitä on Herra meille puhunut. Ei me voida kovin vapaita ihmisiä olla. Koska Herra sanoi, jos te pidätte minun sanani, te tulette vapaiksi. Nyt rukoillaan. Taivaallinen Isä, me ollaan tässä oltu ja olen halunnut tuoda Herra sinua julki tässä ja saarnata Kristusta näille kuulijoille, ketä tänään on tässä teltassa tai ehkä teltan ulkopuolellakin. Tänään Jumala tarjoaa pelastuksen lahjaa. Tänään Jumala tarjoaa uutta elämää. Tänään Jumala tarjoaa taivaallista yltäkylläisyyttä. Tänään Jumala tarjoaa anteeksiantamusta, vapautumista synnin kahleista. Tänään on valtavan tarjouksen päivä, jota ei halpa halli voi tarjota, mutta taivas tarjoaa. Herra, tänään kaikki riippuu meistä itsestämme. Tänään kaikki riippuu siitä, vastaanotammeko me. Kaikki riippuu siitä, avaammeko me Jeesus sinulle oven. Ja kutsummeko me sinut sisäpuolelle. Kaikki riippuu siitä.